aikanaan Luko juniorimyllyn jälkeen niin matka vei Lempäälään ja sit sieltä sai mahdollisuuden tulla Jukureihin ja edelleen ollaan täällä ja päivääkään en vaihtais pois. Mun tavoitteet urheilijana, niin kyllä mä haluan olla sellainen esimerkillinen ja niin kuin ottaa kaikki huomioon. Ja sitten tietenkin, niin kyllä mä haluaisin olla sellainen johtava pelaaja joskus aikanaan. Muita tavoitteita, niin kyllä mä haluaisin pysyä niin kuin ehjänä ja terveenä. Ja sitten rupeaa pikkuhiljaa ikäkin olemaan sen verran, että tarvii varmaan noita perheasioita ruveta miettimään tossa. Oli se hieno mahdollisuus päästä siihen Roisto ja Turre viereen. Ja ei se mun pelitapa mitenkään muuta. Et pyritään kovasti tekemään hommia. Ja nyt oli kiva, että onnistui sit tällä, kaksi maalia tuli. Jukureiden peli on kuitenkin sen verran parantunut, että kyllä mä sitä tulisin katsoa ja sitten tietenkin niin tulisin hyvä asian puolesta, että pistäisin oman osuuteni siihen likoon. Aika paha, mutta kai sitä olisi vaikka joululahja toiveet voinut kysyä.